tuulesta vähennystä reilusti enemmän kuin Domen Prevcilla, joten Preutzin johto on 3,2 pistettä ja sitten taistellaan Lentomäki Cupin voitosta ja Planitsan Seiskan voitosta ja ennen kaikkea myös siitä, nouseeko Roju Kobayashi tällä kaudella 13 henkilökohtaisen maailmancupin osakilpailun voittajaksi ja pitkä hyppy. Nyt on mäkiennätys jo vaarassa, kun Kamil Stochin ennätyslukemat ovat 251,5 metriä. Roju Kobayashi kruunaa kautaan mäkiennätyksellä 252 metriä. Parantaa sitä Stochin tekemää 2 vuoden takaista puolella metrillä ja nappaa sitten sen kärkipaikan, mikä Chualta jäi äsken ottamatta, kun puolalainen päätyi kakkoseksi. Valtavassa korkeudessa tulee vielä tuossa K-pisteen kohdalla ja eikä ota käsi maahan tuossa alastulossa, vaikka korkealta tullaan ja nenästä kiinni ja katsotaan miten käy. On kyllä aivan kertakaikkisen upean näköistä suorittamista tällä hetkellä ja puomia alempaa kuin Chua äsken tuon oma hyppyksi. Eli puomihyvitystä vielä enemmän kuin puolalaiselle ja Domen Preutzille, edelliselle kärkimiehelle ja 12,2 pisteen